Keskipulpetti Silveri on hieno vene ja eritoten uistelu huippuvehje, mutta sitten kun tullaan tähän live-hommaan, niin siitä rupeaa olemaan vähän ongelmaa ja tarvittiin vähän viritellä, mitä mökiltä löytyi, vähän lisäkättä ja tämmönen tuli tehtyä. Elikkä tämmönen varsi, millä mä pyörittelen tätä ja tuntuisi toimivan tosi hyvin. Elikkä ihan tommonen nivel johonkin muuhun tarkoitukseen sen olin ostanut, mutta mökiltä löytyi sitten onneksi tämmönen ja sitten vanha Shakespearein lapa ja siihen sitten päähän pätkä ovitankoon araldiitillä kiinni ja joka sopi sitten tuohon, olisikohan toi nyt putosen kierre sitten ja tää on ihan mielenkiintoinen kapistus siinä mielessä, että tässä on oikein pehmustetut kädensijat ja niin ainakin mun mielestä niin kuin toiminut tosi hyvin ja täältä on aika pitkä matka kurkotella tonne ilman tuommoista lisächebaa niin sanotusti, mutta niin tämän ansiosta sitten niin kuin homma helpottuu huomattavasti. Ei mikään kaunis, mutta toimii.